Totta. That's the things. Joo, täällä on 0 tunnia jossain esimerkiksi olisi. Lehtiä saman tien 60 kai. Mitähän nää... Mitä ero on custom peli ja random peli? Nyt se makaa sen lattian taas. Mien tee mitään. Etkö? No, mut se härjäli tolleen silti. No, tuu tänne. Se johtuu tästä kaapelista. Se on aika superkaapelia, tän yliluonnollisesti nopeudet tiipäkään. Hei, miten mies on tän korjattu? Mie tarvisin nyt sellasen Bluetooth-hommelin. Noni. Et sä pystyt vaan vaihtaa kaapeliin tai tekee jotain muuta. Siis se ei oo sen no periaatteessa on kaapelikonneksionin syytä, mut siis se on sen pliikka-ohjaimen syytä. Aha. Ja sen mikro-USB-reijän syytä, se on löysä. Aha, no paina se kunnolla kiinni siihen. Nähdään mitä tässä... Start matchen. Tällä kertaa custom peillä. Ai, sori. 3, 2, 1. Anka! Sitten tulee samaan pikku äsken. Iso kartta. Oh, nice. Mo. Ah, veri tuti. No! Se oli niin lähellä! Ja rekt. Näköjään. Jaa, no okei. Aha, vanhoja. Aha, se oli se. Minä muin itteeni. No. Aha. Näkö. Mä putoan. Onko tässä joku maksimien raja paljon tätä jäpäkiä? En minä tiedä. Ainakin halusin päästä sinne ylös. Takas sinne niinkö? No, tuut. Hei. Ei. Mitä? Mitä? Siis mistä lähtien? Voittu. Se ei ihan yltänyt. Mistä lähti? Joo. Se kuulu ääni siellä sai. Kuulu ääni. Ja laski just täydellisen ajoituksen. Grappling hook. Ylhäällä selvästi jotain. Grappling hook. Mitä nuo on nuo violetit palikat? Ne aukee vissiin joskus, ehkä en mä tiedä. Miau. Oh. Täällä on ainakin bileet. Tuossa vaan kattelee maisemmin säkin. Tää on hankalaa tää grappling hookin käytä. Painat vaan sitä nappia kerran. Niin, kaksoshyppyy niinku periaatteessa. Niin, tavallaan, mutta se paitsi tuossa nyt... tarpii. Ah, niin sitä voi pidentää tälleen, joo, sehän se juttu oli. Tuohan vähän sielläkin. No niin, se oli melkein. No, se oli melkein. Se oli melkein. Voi. Kuukkaa vaikka eri kohdasta, että se siitä pääsi. No niin, tuu. Voi hyvänen aika. Älä vedä sitä taaksepäin, heiltä on vaan sivulle päin. Heilut sivuille, mutta et ylöspäin. Ja sitten hyppäät siellä reunassa. Noin, niin tuuhan sekin tänne pidettää. Se pitää ottaa vähän vinosta se, että se pääset heittää sen kruunin. No, tee se ensin. Vähän vinosta, siis... Ja hypätä tälleen reunasta, ja se tulee.
Ja sit faija. No niin, piletetään. Tänne näin. Yhteen reunaan pidet pois. Niin mitä, mitä niinku? No tää on niinku... This is what I call mun hahmo liiku. Ja nyt mun hahmo on jumis. Mun hahmo lentää. Tässä näet lentävä ankka. Ala ankka. Joo, musta tuntuu, että mä vaan tapaan sut. Ei. Oh. Damn. Mieto, voin siut. Näköjään, en odottanut tällaista käännettä. Aivan odottamaton tilanne. Tuli tää vaan näitä, jep. Laatikko. Ei voi, laatikko ei suojellut minua. Ei suojellut tällä kertaa nyt laatikko. Oh, moi. Se on yksi paras. Ei, siellä on avain. Loputon haulikko. Ja sen yläpuolellakin olisi ollut avain, mitä? Loppupannukset. Niin, tästä ei voi olla. Sivulle ei ihan loppu. Mikäskään tää on? Tää on vissiin kustu iso. Siihen se on kukkas. Riku, rauha. Rauhaa. No ei tulla voittaja tälle. Mikä siellä vielä räjähti? En tiedä, tynnyri ehkä tai joku. Ai niin se joo. Voi vittu. Ah, mut säkin oot tulles. Paistia tulee paljon. Nämä tulleet ei mene ihan putkeen. Ne on niin hankali. Kolme! Minä rämpätin niin nopeet. Se rämpätin neljä. Jee, neljä. Continue! Oho. Mikä? Ai se oli AK. Me ei otan, että se oli sniperi. Ei no en enempää törmännytkään AK. En tai kyllä mieleen ollut. No niin, nyt lähtee. Hui. Anni tulla vaan. Oi vittu. Oi vittu. Ei. Ankka ei. Jostain pysyä. Nyt tulee valita. Se aika pieni rangitus. Oh shit. Oh shit! Tapas, tapas! Yes! Ei. Ja sit hajosin kiinni. Aha. Ai, kun se ei ollutkaan. Minulla oli väärää suuntaa! Njau! Oh. Minulla on vähän lähentää. Se oli nopeampi. Ja tuo ovi jäi leijuu tohon. Mm, eihän tässä sitä. Paketteja. Sitä on avain. Ei, pitää saada lahjoja. Lahjoja. Nää, nyt on kyllä kovia puletteja, niin mä nyt on läpi ennen kuin ne hajotti. Nyt löyty. Lahjoja. Jääks ovikin reiki? Mitä hittoo? Tämmöstä on ikinä ennen nähnyt. No. Ei. Ovi on vähän no. Reikin. No! No! Jaaa! Minun lahja. Just. Ei hit saa. Ja. Ai siellä ei ollut pohja. Bullshit. Taas on tämmönen close kamera. Oh. Lahja. Aha, loku tohalle. Mut se ei tee mitään, kun mä tarvit vain yhden heiton! Kerran jäätiin mun käsi. Mikä tää on? Dynamitti. Ai se on... Onko se niinku raketti vai dynamittipytky vai molotovi vai... Ei se molotovi, onko se on niinku dynamittipytky. Joka... Eikö se on raketti vissiin niinku? Ilotulite. Koska se lähtee vähän sinne sun tänne. Hän nyt räjähtelee kun toinenkin. En kyllä halua olla siellä nyt. Miksi? Tuo tänne. Mikä tuolla on?
Onks tuo joku salainen asia, mikä ilmestyi just äsken vasta? Ah, siinä on vähän liekkiä. Ai se... Ah, se on palannut ase. Sitä ei voinut käyttää. No, ai nyt oli siinä ampunut. No niin. Tule tänne. Tule tänne. Älä tuu sit, mä tuun sinne. Vaito. Ja ripankat. Aha. Tämähän on nice. Muutama pöytä, oho. Se tänsi, että molemmat selviävät tästä on erittäin pieni. No se on aika monessa mövissä molempien selviämisen kannalta aika pieni, että... Yleensä se toinen voittaa. Menee näköjään sit laatikkoja läpi. No, laseri menee, ei kun mikään, sniperi menee kaiken läpi mun mielestä. Jaha. Ja rämpytys. 8. Tää, miten se aina rämpytys yes. Kummasta mennä? Saaks sinun mukaan lisäpisteitä? No varmasti saa. Tää on duck game. Pakko sinä saada, onks tää miina? Oh. Moi. Pelottaa. Ei voiti. Siin selvisit. Mä olin just kyllä tommos päin, mutta... Eiku tässä oli tää... Oh. Myös havaitsi, miten sitä aasta käytetään ja sit saa muut, mut... Uusi jeppä. Kukkanen. Mitä? Harmi. Rauhaa. Rauhaa, ystäväni. Rauhaa. Siellä jäi se on hippistelyys. Voiks tän kaa voi heiluu? Ja se vaan... Se blokkas sun panokset kiinni. Vai se nyt viet... Nooo! Se tippui just sieltä. Ani, enää jättä, okei. Moi. Moi. Ei vitsi, olisi tippunut vähän aikaa. Minä yritin laskea, että sain sen pisteen, mutta... Okei, eli tää ei kimpoi. Eiks kimpoo? Eiks toi täsmälleen sama asia? Nice. Nooo! Mie ei pystynyt pakenemaan, me yritin, mutta ei pystynyt. Yksi lahja. Aha. Ei! Mie haluu mun käännötyskirjan! Voi! Se on banaani. Siinä katsotaan vaan banaani. Ja pää palikka sisään. Mitähän näissä tulee? Näistä tuli ihan samat asiat. En oo eri värisiä, et niillä ei oikeastaan mitään merkitystä. Pössöjä. Haluaisin ampua. Tää on kyllä vaan niin laadukas peli. Mitä? Onko sulla ase? Ei. No niin nyt, tää on putse. Ton, mistä sen yhden parhaan aseen saa? Se on tosi hankala löytää, mut noin. Ylös. Täältä tuo. No. Sit pitää mennä tuonne. Voi mennä tänne. Et saadaan miina. Et tapetaan itse me näköjään. Oh fuck. Me on jumis. Me on jumis. Fit. Ei, et tuu tänne. Se feilasi. Se, miten se sinne pääsit? Siihen voit tulla räjäyttä sillä se... Ei, ota se ohjaan takas. Ohjaa niin. Sen kartin nyt. Miten se ohjataan? Tuota... Käytä sitä. No nyt ohjaa se kartti, että se pystyt räjäyttä tuon miinan minun estää, että me pääsen pois täältä. Sinne niin, joo. Joo. Ei ku... Se pitäis taas tuon miinalla, että se voit vapauttaa, mutta kun minä tuun täältä, niin... Ah, näin... Nää, no, no ihan jännä.
Ja taisin voittaa tän jälleen. Miten täällä arvonkin laskee? Kato nyt, mä vedin 10, 11! Sä vedät voittavas. 16! Aha. Faktiis. Kato nyt, pitää mennä paljon olla faneja. Niillä ei kyllä hattua oudosti. Se oli yhtään harmaa tankka. Ja minun. Minun ohjeen häröilee taas. Ei. No, no. Apua. Mitä? Ohjeen, please. Aha. Oh, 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 oh